Tervetuloa ajankohtaisesta Lähi-idästä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja asiantuntijana jälleen kerran Pekka Sartola. Tervetuloa Pekka. Kiitoksia. Pekka, sä oot kirjoittanut paljon näitä kirjoja, vissiin kohta 30, mutta joka tapauksessa tässä on kirja, jonka nimenä on Miksi tästä ei puhuta. Tämä kertoo ja puhutaan nimenomaan aiheena on Israel. Miksi siitä ei puhuta sitä, mitä pitäisi puhua, mikä on totta. Miten tämä on 10 vuotta sitten sinä olet tämän kirjoittanut ja sitä on jo painettu aika paljon ja ympäri maailmaa? Kyllä joo, tuo on todella nimi jo sanoo, että on asioita, joista ei tunnuta puhuvan. Ja tämä aineisto todellakin syntyi 10 vuotta sitten ja kirja painettiin ensimmäinen painos 2013 ja nyt on kysymyksessä 5. painos jo. Se on painettu myös englanniksi ja se on painettu ruotsiksi, toki eri nimillään. Ja nyt tämä 5. painos ilmestyi vajaa viikko sitten ja se jaettiin, siitä jaettiin 230 kappaletta Suomen eduskuntaan lahjaksi kansan edustajille, jotta hekin voisivat tutustua, miten asioista tulee puhua ja miten niitä tulee käsitellä, kun esimerkiksi Suomi ottaa kantaa YK:ssa Israelin asioihin. Ja tällä hetkellä valitettavasti näyttää siltä, että tuon kirjan sanoma ei ole ollut tähän saakka tavoittanut kovinkaan hyvin meidän ulkopoliittisia päättäjiä. Mutta toivottavasti nyt lukevat tuon ja ottavat siitä sitten ne tosiasiat, jotka Raamattu on meille sanonut, jotka myöskin kansainvälisesti on oikeaksi todistettuja. Aivan. Ja tätä kirjaa on nyt edelleen saatavissa TV7 kaupasta ja nyt tätä uusinta painosta. Kyllä. Ja me ollaan havaittu juuri nämä, kun viittasin näihin äänestyskäyttäytymiseen, Suomi on niissä poikennut siitä, mitä Euroopan johtavat valtiot muun muassa viime aikaisissa päätöksissä. Kyllä, että ihmettelen todellakin, jos Englanti, vaikka ei kuulukaan unioni, niin kuitenkin äänestää asioissa Ranska ja Saksa, ja monet tällaiset johtavat valtiot äänestävät tai pidättäytyvät äänestämättä Israelia vastaan, mutta Suomi kyllä vaan aina tuntuu äänestävän sen suuremman mielipideen tai joukon mukana, että en tiedä, miksi tällainen käyttäytyminen on sitten meiltä omaksuttu. Aivan. No, Yhdysvallat on ollut kautta historian hyvä tuki ja liittolainen Israelin kanssa. Ja totta kai silloin on hyvin tärkeää, että se jatkuvuuden kannalta sen kansan moraaliset arvot ovat sellaisia, että ne ovat tukevat Israelia. Oletko havainnut näissä moraalisissa arvoissa USA tältä osin tapahtumassa jotain muutoksia? Joo, oikeastaan vuosia sitten, mitä enemmän siellä sanotaan islamistit saavat valtaa, ja tekisi oikeastaan mieli sanoa myöskin tämä LGBT-ryhmä saavat tällaista valtaa, niin sen helpommin siellä lähdetään Israel vastaisuuteen. Mutta se, mikä tässä todella varmasti sinuakin mietitytti, on tämä aivan uusi Walt Disney-yhtiön lanseeraama kampanja, jossa nimenomaan nämä sateenkaariryhmät saivat suunnattoman paljon tilaa, mediatilaa ja myöskin paitoihin, joita jaetaan. Ja tällaisiin erilaisiin rekvisiittoihin painettiin voimakkaasti sateenkaaritunnuksia, niin nyt tämä sitten johti siihen, että siellä on menty aivan äärimmäisyyksiin ja niin kuin tuosta kuvastakin näkyy, niin siellä lapset ovat saaneet ohjeekseen ilmaista, että me rakastamme saatanaa. Niin kuin tässä näkyy. Ja tämä puolestaan oli saanut aikaan sen, että Walt Disney-kampanjan tai ne lapset, jotka siinä ovat mukana, niin heidän vanhempansa ovat sanoutuneet irti näistä Walt Disney-ohjelmiin liittyvistä aineistoista, vetäneet tukensa pois ja yhtiö on tehnyt valtavia tappioita, 1,5 miljardin dollarin tappioita hyvin lyhyessä ajassa. Juuri siksi, että ainakin yksi osa vielä näyttää olevan perinteisesti kristinuskon ja myös Israelin asioiden kannalla ja kannattavan sitä raamatullista periaatetta, johon hekin ovat sitoutunut. Ja sitten toisaalta taas tämä vastakkainen ryhmä näyttää sitoutuvan pikemminkin sielunvihollisen kannattajiksi. Ja tässä tämä vastakkainasettelu ja erottelu nyt sitten näkyy.
se on osa tätä yleismaailmallista vastakkainasettelua. Se tulee ihan melkein missä asiassa tahansa, että on toinen joukko ja toinen joukko. No joo, kyllä tämä polarisoituminen tässäkin tulee selvästi näkyviin, että tulee uskovia joukko ja sitten ei-uskovia joukko. Me voidaan näinkin se asia tulkita. Joo, mennään nyt sitten Israeliin ja monta kertaa on nyt puhuttu näistä vaaleista. Hallitusta ei ole vielä syntynyt virallisesti, mutta keskustelut ovat varmasti aika kuumia ja siinäkin on Yhdysvaltain ja Israelin välillä monia jännitteitä, myöskin vastakkaisia mielipiteitä. Mikä tilanne on tällä hetkellä? No tilanne on se, että vielä hallitusta ei ole siinä mielessä muodostuttu, että se ei ole vannonut virkavalansa, mutta nyt näyttää siltä, että yksi tällainen soraääni siellä vielä on, eli SAS-puolueen johtaja Ayedeh Deri, joka halusi itselleen tietyn tällaisen ilmeisesti valtiovarainministerin salkun, joka ilmeisesti hänelle oli luvattukin. Mutta sitten nämä kaksi radikaalityyppiä, eli Itamar Ben-Gvir ja Bezalel Smotrich, he olivat liittoutuneet yhteen jo ennen vaaleja niin voimakkaasti, että he ilmaisivat, että he menevät hallitukseen joko yhdessä tai ei kumpikaan mene. Heillä on 14 mandaattia Knessetissä, joten heidän yli ei kävelty. Ja Netanyahu teki siinä ehkä pienen virheen, että hän lupasi vähän liikoja heille. Ja nyt näitä lupauksia sitten pitäisi lunastaa. No kumpikaan ei saanut sitä, mitä halusi. Smotrich halusi puolustusministerin salkun, ja jota Yhdysvallat asettui välittömästi vastustamaan mitä suurimmassa määrin ja ehkä oikeutetuksikin, sillä hän ei ollut armeijaa käynyt kuin hieman yli vuoden ja sitten potkittiin sieltä pois. Hänellä ei ollut minkäännäköistä merittiä olla puolustusvoimien ja puolustuslaitoksen ylinpäättäjä. Hän sai kuitenkin valtiovarainministerin salkun ja sitten joitakin myönnytyksiä sen lisäksi. Ja sitten tästä Itamar Ben-Gviristä tuli tavallaan poliisiministeri, turvallisuudesta vastaava ministeri. Ja nyt tämä on aiheuttanut huolta sikäli, että nämä kumpikin on niin äärimmäisyys ihmisiä, että he ovat vaatineet muun muassa Länsirannan Juudean ja Samarian siirtokuntia laillistettaviksi, eli liitettäviksi Israelin lainsäädännön piiriin, jota puolestaan jälleen Yhdysvallat vastustaa, koska se olisi selkeä signaali sille, että kahden valtion mallia, jota Joe Bidenin hallinto sitten ajaa kuin käärmettä pyssyyn, niin sitä ei missään nimessä pääsisi enää silloin syntymään. Nyt on sellainen aihe, jota Pekka, sä et ole vielä ainakaan aikaisemmin näissä ohjelmissa käsitellyt, että olisi tällainen uhka, että Israelissa syntyisi sisällissota. Joo, tämä on itse asiassa sekä Haifan että Akkon pormestarit ovat kumpikin olleet näistä asioista hyvin huolissaan, koska heillä noilla alueilla asuu valtavan määrä Israelin arabeja, jotka ovat Israelin kansalaisia, mutta tietyssä mielessä toisen luokan kansalaisia, että heillä ei ole samanlaisia oikeuksia kuin juutalaisilla maan kansalaisilla. Ja heitä on sitä 1,5-1,8 miljoonaa. He muodostavat siis noin viidenneksen koko maan väestöstä, joka on hyvin mittava osa väestöstä. Ja heidän oikeutensa, joita nyt he kokevat, että heitä näiden kahden tyypin, jotka mainitsin, heidän oikeuttaan aletaan kaventaa, koska muun muassa Gvir ja Smotrich ovat molemmat ilmoittaneet, että he tulevat rankaisemaan niitä arabeja, Israelin arabeja, jotka eivät ole täysin sokean lainkuuliaisia Israelin hallinnolle. Et toisin sanoen he kokevat, että nyt heidän mielipiteettensä ilmaisuoikeutta tullaan kaventamaan. Nämä ilmaisut olisi voinut olla vähän diplomaattisempiakin, mutta näin kuitenkin niin kuin tilanteet ovat edenneet ja nyt siellä muhii tällainen pelko. Ei siis ole minun oma henkilökohtainen mielipiteeni, vaan nimenomaan näiden Israelin päättäjien, jotka ovat tekemisissä eniten näiden arabikansalaisten kanssa, niin he ovat aistineet, että sieltä Arabikadulla nyt muhii jo tällainen sisällissodan pelko. Eli sieltä myös nousee kapinaliike esille. Nyt ei puhuta edes palestinalaisista, vaan nimenomaan Israelin arabeista. Eli Israel joutuisi tavallaan tällaiseen kahden ryhmittymän puristukseen, yhtäältä palestinalaiset ja toisaalta omat kansalaiset. Tämä on hyvin huolestuttava asia. Sekin on, kun on puhuttu, että olisi kahden valtion malli, jossa on palestinalaiset ja israelaiset, mutta nyt israelaisten sisällä syntyy tämmöinen
myöskin kahden joukon malli. Että tuota, nämä yhdessä niin se monimutkaistaa vielä näitä asioita. Se tekee sitä. Tässä eräs vaikuttaja on tässä tällainen Israelin kuuluisa ajattelija kuin Yuval Noah Harari, joka mainitsi, hän on hyvin suosittu myös Yhdysvalloissa maailmanlaajuisesti, hän mainitsi, että kahden valtion mallista ollaan niin kuin hänen näkemyksensä mukaan jo Israelin kansankeskuudessa luopumassa, ja siellä pikemminkin syntyy tällainen kolmen ryhmän malli, eli on juutalaiset, joilla on kaikki oikeudet, sitten on arabit, Israelin arabit, joilla on tietyllä osalla on huomattavia oikeuksia, ja sitten tämä lopullinen kolmas ryhmä on Israelin arabit, joilla ei ole käytännössä katsoen mitään tai erittäin vähän oikeuksia. Ja hän, joka on tuolla nyt sellainen ajatteluhautomon oppii isää, niin hän julkaisee tällaista tekstiä, niin se otetaan myös arabipuolella hyvin vakavasti. Joo. No näissä meidän kaikissa uutisissa on käynyt melkein joka päivä se ilmi, että siellä on tällaista kahinaa temppelivuoden ympärillä. Ja millä tavalla liittyykö se näihin vaaliasetelmiin jollain tavalla? Kyllä se liittyy, koska juuri nämä Smotri ja sitten Gvir, joka nyt ei ole ääriuskonnollinen, hän on äärinationalisti, niin Smotri kuitenkin haluaa huomattavia vapauksia juutalaisille käydä siis temppelivuorella rukoilemassa, joka sellaisenaan on aivan oikein. Sillä tuo aluehan, se on Israelin lainsäädännön aluetta. Siitä, vaikka sillä jordanialaisella VAK-säätiöllä on siihen tällainen, mä sanoisin talomiehen oikeus, eli hoito-oikeus ja velvollisuus, niin kuitenkin juutalaisilla tulisi olla oikeus käydä siellä ilman, että heidän täytyy pelätä, että heidät surmataan tai heitä kohdellaan väkivalloin. Ja hän on ajamassa tätä linjaa hyvin voimakkaasti ja nyt on saanut siihen jotakin tällaista hallituskuvioissa myönnettyä mandaattia myöskin ehkä tähän suuntaan. Ja tämä puolestaan nostaa aina metelin tuolla Israelin arabien, tai anteeksi, palestinalaisten keskuudessa, koska he pitävät nyt ja ovat YK:ssa ajaneet tällaista agendaa läpi, että koko tuo temppelivuori ja Itä-Jerusalem, siis vanhakaupungin mukaan lukien, se tulisi julistaa aivan puhtaasti islamilaiseksi alueeksi, jolloin temppelivuoresta tulisi tavallaan tällainen suljettu alue, jossa vain heidän mukaansa oikeauskoiset muslimit voivat rukoilla. Ja nyt tätä taustaa vasten myöskin he pelkäävät, että nyt juutalaiset, jos saavat liikaa oikeuksia ja heitä kyetään tukemaan myös siis poliisien avulla, että se on turvallista, että he alkavat rakentaa sinne tuota alttariaan ja alkavat näitä uhraustoimenpiteitä, jotka sellaisenaan ovat tietysti eskatologian kuuluva asia. Itse asiassa kaikki, mikä liittyy tuonne mellakointiin, niillä on tavalla tai toisella syy-yhteys temppelivuoreen, uskontoon, siis islamin väitteisiin ja myöskin juutalaiseen uskontoon ja kristinuskoon. Näistä kaikista löytyy tällainen yhteinen nimittäjä. No nyt näyttää siitä samanaikaisesti, kun tämä ydinasehomma on menossa, voisiko sanoa päätepistettä kohdekohta. Niillä on valmiina nämä, se on yksi valtava huoli Israelille. Joo. Mä en tiedä, onko se sama huoli Bidenille, mutta toivoisin, että olisi. Ja sitten missä määrin on sillä vaikutusta sitten näihin myöskin tällä hetkellä, mitä Iran koko ajan uhkaa ja avustaa näitä kaikkia terrorijärjestöjä Israelia vastaan. Ja miten sä näet tämä? Voisiko sanoa, että tämä on niin kuin kiihtyvällä nopeudella menee sellaisen, että voi tulla vaikka sotatilanne. Joo, tämä on sellainen iso oravanpyörän kokonaisuus, että siihen liittyy Venäjä, siihen liittyy Syyria, siihen liittyy Iran. Ja ennen muuta tämä viimeisin ilmoitus, jossa Benny Gantz, puolustusministeri, kävi Yhdysvalloissa ja sopi siellä tiettyjä asioita Pentagonin kanssa. Ja nythän juuri tuli ilmoitus, että Yhdysvallat ja Israel järjestävät tällaisen suuren lentoilmailusimuloidun harjoituksen Välimerellä, jossa simuloidaan tavallaan kohdetta hyökätä Iraniin ja tuhota heidän laitoksiaan. Eli siinä puhutaan silloin tuommoista 1,5 000 kilometrin lentomatkoista hävittäjillä, ilmatankkauksista ja tällaisista operaatioista, jotka kuuluvat tuohon kuvioon.
Ja tämä ilmoitus on saanut Iranilta välittömän vastauksen, että heillä on valmius ampua ja tuhota Israelin tiettyjä kohteita, Knesset ja tiettyjä tällaisia hallintorakennuksia, Ben Gurionin lentokenttä ja tuo Eilatin lentokenttä ja Israelin Haifan tukikohtia ja tällaisia kohteita, jos heitä kohtaan hyökätään. Ja heillä on ohjusvalmiutta tehdä risteilyohjuksia, jotka läpäisevät kaikki nykyiset puolustusvalmiudet, siis johon en itse tällä hetkellä kylläkään usko. Mutta ennemminkin uskon siihen, että he määrävät Hizbollahin ampumaan näitä lyhyen kantaman ballistisia ohjuksia näihin kohteisiin. Ja silloin tietysti tullaan tilanteeseen, jossa Israel vastaa Libanonille, tuhoaa sen täysin, jos, tai ainakin siltä asia, kun on tarvis. Ja nyt tämä vastakkainasettelu, joka niin kuin tavallaan lähtee Yhdysvaltojen ja Israelin yhteisestä ilmoituksesta koskien Iranin ydinlaitoksia, se heijastuu myöskin sitten sinne Syyrian puolelle. Ja Israel ei puolestaan voi ole kovinkaan halukas ilmoittamaan tai hyökkäämään sinne Syyrian puolelle, jos Venäjä on siellä tukemassa näitä Syyrian ilmapuolustusjoukkoja ja antaa niille luvan käyttää S-400 torjuntaohjuksia. Tämä on semmoinen erikoinen tilanne, jossa Venäjä on siellä taustalla kummittelemassa myös näissä kahdenvälisissä Iran-Israelin välisissä konfliktissa. Mikä syy silloin, kun Turkkikin tunkeutuu tänne Syyriaan? Turkin. Turkki on myöskin siellä. Turkki on siellä. Turkilla on hyvin perinteinen syy. Ainakin he katsovat itse, että heillä on syy. Täytyy muistaa, että siellä on lähes 1000 kilometriä, ainakin noin 800-900 kilometriä raja-aitaa, josta kukaan ei koskaan puhunut yhtään mitään. Ja siellä pohjoisessa Syyriassa on kurdialueita. Joo. Ja Erdoğan pelkää nyt tätä PKK:ta, eli tätä kurdien järjestöä, että se jollain tavalla pyrkisi hakemaan itsenäisen Kurdistanin valtiollisia oikeuksia. Ja vastaavasti samalla he ovat aloittaneet pommitukset sinne, mutta on merkillistä, että siihen kukaan on puuttunut. Näyttää olevan niin kuin Turkilla tällainen itse oikeus YK:ssa ja joka puolella tehdä mitä haluaa. Ei heillä ole mitään oikeutta tunkeutua pohjoiseen Syyriaan. Ja toisaalta Venäjä ei myöskään asetu vastustamaan sitä, että noita kurdeja tuhotaan ja ammutaan ja heidän oikeuksiaan, itsemääräämisoikeuksiaan kavennetaan. Se on hyvin erikoinen asetelma tässä tämä Turkin kuvio. Onko tämä sama sitten levinnyt myöskin sen Irakin puolelle? Se on levinnyt Irakin puolelle, koska Iran, joka on taas Venäjän kanssa nyt tällä hetkellä vähän liiankin hyvää pataa, on myös suunnittelemassa näitä Irakin kurdialueiden pommituksia ja valtaamisia. Näillä on molemmilla tällainen samantyyppinen tavoite ja yksi asia tietenkin mikä hirveästi kiinnostaa kumpaakin on se, että kurdialueella on tavattoman suuret öljy- ja kaasuvarannot. Mm. Ja se on tavallaan heidän elinlähteensä ollutkin ja nyt ilmeisesti Venäjä haluaa kaventaa sitä tai ottaa ne haltuunsa. Mm. Ja Iranilla on vähän samantyyppiset tavoitteet. Joo. Onko tässä kun energiasta niin paljon puhutaan, että onko siinä tapahtunut mitään nyt, kun Turkki haluaa sen monopoliaseman ja sitten on tämä Eurooppaan tuleva energia tuon Kreikan kautta? Ja siinä ei ole tällä hetkellä tapahtunut juurikaan mitään edistymistä. En tiedä, mä luulen, että siinä Yhdysvallat jarruttelee jonkun verran sitä Turkin innokkuutta siihen suuntaan. Mutta Venäjällä on tietysti se oma ongelmansa, koska Venäjällä on tällä hetkellä ongelma, mihin se myy öljynsä. Venäjän taloudesta öljyn myynti on ollut valtavan iso asia. Joo. Ja nyt se ei pysty myymään öljyä mihinkään, ei siihen hintaan ainakaan, millä se olisi kannattavaa. Joo. Ja tämä on semmoinen energiapoliittinen kysymys. Täytyy muistaa aina myös, että siellä Välimeren pohjukassa ei siellä ole pelkästään kaasua Israelin alueelle. Siellä on myös suunnattoman suuret öljyvarannot, joista tähän asti kovin paljon puhuttu on, vaan puhuttu luonnonkaasusta. Joo. Mutta kaiken kaikkiaan tämä Israelin manneralusta alue siellä, se tulee olemaan lähitulevaisuudessa ja kauempanakin tulevaisuudessa myös hyvin raamatullinen eskatologinen kohde. Siitä ei päästä yli eikä ympäri. Se on jo sellainen strateginen ase ja käyttöpääoma, jota tietysti kaikki haluavat itselleen. No vielä vähän olisin kysynyt tästä Iranin tästä ydinaseen sitä valmiustilasta ja,
ja myöskin, että Iranissa on myöskin näitä sisäisiä ongelmia, mutta millä tavalla sä näet nyt, mitä tapahtuu sisällä ja sitten miten todellinen on tämä ydinaseen valmius, että se on hyvin lähellä? Joo, niin kuin taisin aikaisemmissa ohjelmissa mainita, Iranin ydinohjelma ponkaistiin käyntiin joulukuussa, joulukuun ensimmäinen päivä 2002. Siitä tulee siis jo 10 vuotta, aivan hetken kuluttua, siinä päivänä, kun tämä ohjelma tulee ulos. Tuli ilmoitus siitä, että Iran tulee hankkimaan itselleen omatuotteisen ydinaseen. Ja se, että tällainen väite, jonka mukaan ajatolla Ali Khamenei, heidän ylinjohtajansa, olisi antanut fatvan, eli tällaisen uskonnollisen määräyksen, että Iran ei koskaan hanki itselleen ydinasetta. Kukaan ei ole nähnyt sellaista. Se on vain sellainen klisee, joka on laitettu ilmaan tavallaan niin kuin turvaksi, ettei länsimaiset ajattelijat uskoisivat, että Iran on itse sitoutunut tällaisen fatvan taakse. He on kuitenkin järjestelmällisesti edennyt kohti ydinasetta. Heillä on tällä hetkellä jo 2 ydinpommiin materiaalia 60-prosenttisesta uraanista, kun se rikastetaan 90%. Ihan niinkään korkealle ei tarvitse rikastaa. Muistaakseni tuo ensimmäinen ydinpommi, eli Hiroshimaan pudotettu fissiopommi, niin siellä oli 87-prosenttista uraania, että sekin on jo halkeamiskelpoista. Kuitenkin heillä on riittävästi jo tiedossa olevaa materiaalia 2 ydinpommiin. Ja niiden rikastaminen 60-90, se on vain muutamien viikkojen kysymys. Fordoon, eli heidän toiseen, tänään oli Natanzin laitoksen tavara. Fordoon rakennetaan, tai nyt on tiedossa, että sinne on jo rakennettu suuria sentrifugitehtaita sinne vuorten sisään. Ja kuinka paljon sinne tulee näitä rikastamiskomplekseja, niin se on tietysti vaikea arvioida, kun Iran ei koskaan puhu totta. Se valhettelee sen, kun ehtii. Ja sitten on vielä 3. juttu, on Arakin raskasvesireaktori, joka piti tuhota vuonna 2015 valaa täyteen sementtiä. Se on täydessä toiminnassa vielä ja se tuottaa plutoniumia. Niin Iranilla on kapasiteettia, uskallan väittää, useampaankin ydinpommiin, ja saattaa olla, että heillä on jo pommi valmiina, koska heillä on ollut siellä ainakin 15 vuotta vähintään töissä pohjoiskorealaisia ydintekniikka-eksperttejä ja ballistisen ohjustekniikan asiantuntijoita. Ja Pohjois-Korea on ydinasevaltio. Mitä ne siellä sitten olisivat tekemässä? Ei ainakaan leipomassa kakkuja, että kyllä niillä on otettu kaikki se hyöty, mitä on saatavilla, on otettu myös näitä pohjoiskorealaisilta ulos. Tämä on hiukan vaikea sanoa. Jos Iran olisi rehellinen ja kertoisi aivan kaiken, niin nyt se, mitä tiedetään, on äärimmäisen huolestuttavaa. Ja se, mitä ei tiedetä, on vielä huolestuttavampaa. Ja juuri tähän rehellisyyteen ja epärehellisyyteen tulee esimerkki siitä, kun ne näillä droneja on antaneet tuota Venäjälle ja ne kiesivät aluksi sen kokonaan. Joo, ja aivan. Nyt on paljastunut jotain muuta. Aivan, joo, kyllä. Kaikille, jos tämä oli Obaman suuri munaus. Vuonna 2011 he lähettivät, siis Yhdysvallat ja Israel oli yhdessä kehittänyt tämän Ergo Sentinel 170 tyyppisen isokokoisen droonin, jota ohjeltiin satelliiteista jostain Texasista. Ja se oli vakoilukone ja se oli hyvin korkealla tuolla ja vakoili Iranin ydintekniikkaa jo silloin ja asetekniikkaa. Ja kiinalaiset hakkerit onnistuivat pudottamaan sen, laskemaan sen alas täysin ehjänä Iraniin. Ja he ovat kopioineet siitä kaikki sen tiedon, mitä oli näihin mikropiireihin ja kaikkeihin saatu ladattua. Siinä ainakin silloin muistan, että Israelin asiantuntijat sanoivat, että me 10 vuoden työ meni hukkaan, kun tuohon drooniin ei ollut asennettu tätä itsetuholaitosta, eli olisi tuhonnut kaiken sen, mitä oli siellä sisällä. Ja nyt mainittiin juuri Iranin omassa tiedotteessa, että he ovat käyttäneet tämän
dronin tekniikkaa hyväkseen ja pystyneet saamaan monta vuotta teknistä kehitystä kiinni Israelin ja Yhdysvaltojen epävirallisella avustuksella. Ja niitä droneja on nyt sitten lähetetty tuonne Venäjälle. Tässä on parisen minuuttia aikaa. Mä olisin vielä kysynyt ihan tästä Yhdysvaltojen välivaaleista. Mitä se tulos sun mielestä nyt, onko se tekemässä mitään muutosta? No ei se sitä ollut tekemässä mitään. Esimerkiksi republikaantit odottivat, ja se oli ehkä hienoinen torjuntavoitto tuolle demokraateille, mutta joka tapauksessa edustajanhuone on nyt sitten, eli senaatti, ei senaatti, vaan kongressi on republikaanien hallussa, ja siellä vaihtuu puhemies. Nancy Pelosi joutuu nyt hyppäämään syrjään, ja hänen tilalleen tulee sitten republikaanin edustaja. Senaatti on edelleenkin sama 50-50, ja sitten puheenjohtaja toimii aina varapresidentti, eli demokraatti Kamala Harris. Eli jonkinlainen torjuntavoitto, mutta kyllä se Bidenin lainsäädäntöä tulee kyllä rajoittamaan huomattavasti. Hän joutuu paljon enemmän ottamaan nyt huomioon myös kongressin mielipiteet. Siellä ei enää mennä sanelupolitiikalla eteenpäin. Ja näyttää siltä, että Trump on myöskin huomannut tämän ja sitten asettu sitten ehdolle uudelleen. Joo, aivan. Miten tässä asetelmassa näet niin kuin Trumpin tilanteen? En tiedä, mä luin juuri muutamia tunteja sitten ennen kuin tämä alkoi, niin luin tällaisen iranilaisen huippuasiantuntijan Amir Taherin lausunnon tästä Yhdysvaltain presidenttien ja Iranin välisestä politiikasta. Ja hänen mukaansa, hän on siis iranilaissyntyinen, hänet karkotettiin maasta, koska hän ei ollut samaa mieltä silloisten ajattelijoiden kanssa, mutta tuntee kaikkea. Hän sanoi, että ainoa Yhdysvaltain presidentistä, joka oivalsi oikein Iranin länteen suuntautuvan asenteen, oli juuri Trump. Hän teki sen, mitä olisi pitänyt tehdä jo, eikä olisi koskaan pitänyt tuo 2015 sopimusta edes tehdäkään. Eli kyllä hänellä oli ainakin selkeä näkemys. Toki hän sai siitä Netanyahulta huomattavasti apua tähän. Aivan. Kiitos Pekka. Tämä puoli tuntia meni näin nopeasti ja me jatkamme 4 viikon päässä. Ja silloin on jo varmasti hallitus todennäköisesti on syntynyt ja me tiedämme siitäkin, mutta monesta muistakin asioista enemmän. Ja vuosi on silloin aika lopussa, kun meidän seuraava ohjelma tulee. Joulun tuntumassa. Joo, kiitos myös sinulle katsoja ja tulen silloin myöskin joulun aikana katsomaan tämän lisäksi, niin mitä Lähi-idässä tapahtuu. Kiitos.